Olipa nyt pystyssä. Tämmönen uusi juttu on testattu. Katsotaan miten tässä käy. Tää on hyvä tässä hommassa. Katso. Nuokolot on just. Nuokolot kuluttaa. No niin, tiukottaa idea. Moni ajatellut, että tää on ihan tarpeeton lämpöinen, mutta täällähän on ihan käyttö. Näytä. Täällä on tämmönen sako. Sankko, joka kertyistä. Niitä voi ottaa roskottaa. Niin paljon pehmeä. Vielä 2 hengästä. Joko sitten virallisesti täällä. Ne on varmaan huonommassa kunnossa alkaa muovit lähteä. Saa nähdä hakosin kaikkea ilman.
Kyllä, sehän oli jo aikakin. Siinä on ensi kesää varten. Sitten vaan odotellaan, että lumi sulaa. Siinä menee vielä hetki. No niin, kiitoksia taas seurasta. Otamme taas uusiksi, kun jotain tekemistä löytyy.